Hei, vähän ei ääntä. Vielä kuulosta siltä vähän nyt ääntä, kun ihan vilitissä on aina ääntä. Yes. Näin, yleisö on valmiina. Onko tuomari valmiina? Kilpailijat ovatko valmiina? Ja näin, ensimmäinen pari lähtee liikkeelle nyt. Ja näin, Maria, hana! Siellä Marian poni kaatoi yhden neivan. Emme vielä tiedä, tuleeko tästä lisää virhesekunteja. Toisella esteellä voisi peruuttaa poni ja Maria on selviässä johdossa. Yes! Poni hyppää hienosti esteen yli. Karu yrittää koko vauhti ympäri! Kiihdyttämään vauhtia ja hyppää ponin kanssa esteen yli. Siellä Maria on jo punaisella matolla. Yes. Punaiset katot taitaa tulla tuttuja juttuja hänelle hienosti. Niin sitten rauhassa Maria, rauha! Ja Taru ottaa kiinni Maria. Yes! Jaha, Marian poni ajatteli kyllä, nyt tuli lounastauko, mutta ei, sieltä se vankein läpi tulee. Hyvä Maria! Yeah! Ja yes! Siis se on kyllä vanha tekijä! Taru, siis tekijä! Tää oli hauska!